Tervetuloa Ohjelmointi Ykkösen alkuinfotilaisuuteen syksyllä 2024. Minun nimi on Lappalaisen Jouni, toimin tämän kurssin vastuuopettajana ja täällä on mukana ainakin pari tämän kurssin muista opettajista. Ne, jotka oli tuossa äsken edellisessä tilaisuudessa mukana, niin varmaan jo näkikin, että kuka minä olen, mutta tosiaan tässä on opettanut vuosituhannen vaihteesta suunnilleen tänne asti niin näitä meidän ohjelmointikursseja ja kaikkea vähän tämmöistä teknisempää puolta tässä, mutta esitelkääpä sitten ne muutkin. Joo, taas ehkä toistoa monelle. Antti Justila, olin tuossa äsken avaamassa just laitteita ja tietoverkot-kurssia. Olen tosiaan opettanut minäkin näitä teknisempiä kursseja jo pitkät ajat koulutusohjelmassa, muutama kymmentä vuotta. Erilaisia ohjelmistojen suunnittelukursseja, ohjelmointikursseja, tekniikkaan liittyviä kursseja pääasiassa. Ja tällä hetkellä tosiaan laitteet ja tietoverkot ja tietorakenteet ja algoritmit on mun vastuukursseja ja lisäksi opetan Jounin kaverina Ohjelmointi Ykkösellä ja Ohjelmointi Nelosella. Ja sitten vielä ohjaan noita kandidaattiprojekteja. Että siinäpä se oikeastaan onkin. Ei muuta kuin tervetuloa kurssille ja ohjelmointiintoa kaikille. Joo, minä olen Kristian Hannula, opiskelen itse neljättä vuotta tietojen käsittelytiedettä ja olen tällä kurssilla sekä laitteet ja tietoverkot kurssilla ja tietorakenteet ja algoritmit kurssilla avustamassa tänä syksynä. Et nähdään enimmäkseen harkkojen merkeissä. Kiitoksia. Ja tosiaan niin kurssilla on vielä neljäskin opettaja Joni, joka ei taida olla nyt täällä paikalla, mitä tässä äkkiseltään katselin, mutta jos olen väärässä, niin saa vielä lähteä. Elikkä tänään olisi tässä tarkoitus käydä muutama kurssin kannalta oleellinen käytännön asia, vähän katsoa, mitä tässä ollaan tekemässä ja ylipäätään, jos teillä on jotakin kysyttävää kurssin suorittamisesta, niin pyritään vastailemaan niihin sitten sitä mukaan. Ja tosiaan Antti ja Kristian ja minä voidaan varmaan tässä kaikki vastailla sitten aina joko tuolta chatin kautta tai tästä suusanallisesti, että yritetään pitää tämä suht tämmöisenä epämuodollisena tilaisuutena, niin jos vaellaan puhujaa lennosta, niin yrittäkää pysyä mukaan. Ja tavallaan siinä on myös se, että jos minä unohan sanoa jotakin, niin ehkä nämä kaksi muuta tässä, jotka on mukana ollut jo muutaman kerran, niin muistaa muistuttaa mua, että hei, tämmöisiäkin asioita pitäisi käydä. Mutta siis yleisesti järjestelystä tuossa vähän aluksi ja sitten katsotaan, miten tätä kurssia on tarkoitus, että te opiskelette ja miten me opetetaan ja yritetään tukea teitä siinä oppimisessa. Tuossa tosiaan oli vähän puhetta jo aikaisemmin siitä, että meidän tämä ajattelutapa on ehkä enemmän semmoinen, että tärkeintä on kurssilla osaaminen tai osaamisen saavuttaminen, oppiminen, niihin asiasisältöihin ei niinkään se kurssin läpäisy, mutta toki koska yliopisto, niin meidän pitää jonkunnäköiset kriteerit pitää sille, että miten tämä suoritus voidaan sitten todistuksille merkitä ja mistä tulee minkäkin näköiset arvosanat ja näin, niin katsotaan niitä vähän tuossa ja sitten aikatauluista, tämmöisiä käytännön asioita. Tuohon on pistetty tuommoinenkin kohta kuin esitiedot, mutta ei kannata säikähtää sitä. Meillä ei ole hirveän isot esitiedot tässä niin kuin vaatimuksen, että kurssilla voi ohjelmoida ja opiskella. Käytännössä se on sitä, että
saatte tietokoneen käyntiin ja ohjelmia käynnistettyä ja tiedätte, mikä on tiedosto ja miten kirjoitetaan tekstitiedosto ja mikä ero on tavallisella tekstitiedostolla ja Word-tiedostolla esimerkiksi, että mitä käytetään ja mitä ei käytetä. Spoiler alert, ei Word-tiedosto ja niin kuin koodi. Dokumentaatio ehkä. Mutta ei tarvitse siis osata ohjelmoida. Jos te olette täällä jo nytten, niin veikkaisitte 90% vähintään niistä asioista, mitä teillä esitietona tarvitaan, niin on jo. Tukimuodoista sitten vähän sen, miten te saatte meiltä ohjausta, mitä eri kanavia pitkin, millä tavalla me tätä hommaa niin kuin yritetään teille tukea. Ja sitten vähän tuommoisia yleisiä, että mitä kaikkea tässä kurssin aikana teidän pitäisi oppia ja minkälaisia matskuja ja resursseja teillä on sitä sitten käytettävissä avustaaksenne ja mistä kautta sitä asiasisältöä voitte oppia. Näin. Jos on tosiaan kysyttävää, niin kysykää. Mutta näistä yleisistä järjestelyistä nyt sen verran, että en tiedä, onko tuttu niin kuin tämmöinen opetusopiskeluajatus kuin Flipped Classroom kuinka monelle, mutta sitä me ollaan tässä soveltamassa nyt sitten kurssilla. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että sen sijaan, että teillä on perinteisesti ollut se, että opettaja pitää jonkun luennon, kertoo sen asian ja sitten te menette harjoittelemaan sitä asiaa niin kuin harjoitusryhmiin tai tälleen, niin flipataan se, eli käännetään se ajatus, niin kuin, mitä tehdään missä järjestyksessä periaatteessa niin kuin päinvastaiseksi. Eli ensiksi te teette sen niin kuin sisällöllisen opiskelutyön sille, jos ajatellaan, niin se perinteinen luento, mikä on, että siellä joku kertoo niistä asiasisällöistä ja näin. Ja se tehdään nytten luentovideoiden ja tallenteiden kautta. Siellä on myös tekstimuotoista materiaalia, jota voi lukea, jos niin kuin sitä kautta oppii paremmin ja josta on nopeampi ehkä sitten myöhemmin ottaa taaksepäin ja niin kuin kertailla. Mutta sitten se tavallaan kontakti, mikä meillä on niin kuin opiskelijat ja opettajat välillä, niin tosiaan teitä on nyt tässä parin kolmen kurssin opiskelijamäärät, mitä me nyt tässä syksyn aikana teitä opetetaan, niin teitä on noin 1000 yhteensä eri kursseilla niin kuin opetettavana meillä. Ja meitä on tosiaan se minä ja Antti niin kuin päätoimisesti ja sitten Kristian ja Joni pikkusella panoksella siellä tosin tärkeänä apuna, niin meillä ei ole tavallaan aikaa hirveästi pistää siihen, että me kerrottaisiin niitä luentoja teille silleen, että mitä te voitte katsoa omalla ajallakin. Eli yritetään tehostaa sitä meidän niin kuin kommunikaatioaikaa siinä, että saadaan se meidän antama ohjaus ja tuki teille päin niin fokusoidusti siihen, mitä te just sillä hetkellä tarvitte, kuin mahdollista. Ja sitten se muu tulee sieltä niin kuin tallenteiden ja tekstien lukemisen niin kuin kautta. Tämä tarkoittaa toki sitä, että se on teille isompi vastuu siitä teidän omasta oppimisestanne, omasta kurssin suorittamisestanne. Ja siihen meillä on muutamia neuvoja, miten se onnistuu helpoiten, mutta loppujen lopuksi te itse teette sen. Me tuetaan ja autetaan, mutta me ei voida sitä oppimista teidän puolesta tehdä. Ja toinen ehkä pikkasen ikävämpi juttu siinä on se, että flippaus ei ole niin kuin
työmäärällisesti kenellekään meistä helpompi, niin opiskelijalle kuin opettajallekaan. Ja siinä on se huono puoli, että se monesti saattaa tuntua alkuun niin kuin vaativammalta kuin ehkä mihin on tottunut. Mutta sitten kun sitä tavallaan pikkasen aikaa jaksaa jatkaa, niin siitä huomaa myös, että siitä saa paremmin sitä oppia irti. Koska tämä perustuu siihen, että mitä enemmän te teette työtä sen oman oppimisenne eteen, sitä enemmän te saatte siitä sitä oppia ja osaamista ja hyötyä irti. Niin se on kuitenkin niin kuin teidän kannalta parempi, vaikka se ehkä ensi alkuun saattaa tuntua vähän työelämältä tekemiseltä. Tämmöinen opetusajattelu meillä on tässä taustalla. No, tuossa on tuo linkki sitten kurssin Moodle-alueelle, jos se niin kuin vielä jollekin on epäselvää. Mä teen tästä nämä slaidit PowerPoint-kalvot niin kuin PDF-nä ja pistän ne sinne Moodle-alueelle. Ja mä oon lähettänyt tuon siinä alkuinfoviestissä kaikille myös tuon linkin sitten, ja miten sinne pääsee. Eli tässä vaiheessa teillä pitäisi olla toi automaattisesti jo näkyvissä. Mutta jos ei ole, niin ottakaa tuo ainakin nytten niin kuin muistiinpanoiksi itsellenne ylös, että hei, mistä löytyy kaikki muu tieto. Tässä on myös sitten nuo Zoom-linkit, ja nämä, ne löytyy toki sieltä muiden alueeltakin sitten myös. Että ei tarvitse sitä huolehtia niin kuin sen enempää. Kunhan pääsette tuonne muille alueelle, niin sieltä löytyy kaikki loput tarvittavat tiedot sitten. Me käytetään tosiaan Zoomia tässä kurssin ohjaamisessa, opetustilaisuuksissa, harjoituksissa ja niin sanotulla reflektiokerralla, eli meillä ei ole varsinaisesti luentokertoja, mutta meillä on luentovideoiden niin kuin reflektiokeskustelukertoja, mikä tarkoittaa sitä, että me voidaan niillä kerroilla, käytännössä siis maanantaisin tähän aikaan, niin keskustella jostakin asioista, mitä te haluatte, liittyen niihin sen kerran luentovideotallenteisiin. Jos siellä on jäänyt jotakin epäselvää, siellä on esimerkiksi sellaisia hetkiä, kun ne on aikaisemman kurssin toteutuksen aikana tallenteina tehtyjä tuolta luentosalista, niin se luennoitsija on saattanut silloin sen sijaan, että se on tehnyt asiat tietokoneen ruudulla, niin kääntynyt ja piirtänyt esimerkin vaikka sinne valkotaululle siellä salissa. Ja sitähän ei ole tietenkään saatu sitten siihen screencappiin näkymään, niin sitten me voidaan käydä niitä vastaavan tyyppisiä demoja tai esimerkkejä siellä sitten noilla reflektiokerroilla enemmän meidän tähän toteutukseen liittyen. Ja muitakin asioita, jos halutaan vaikka syventää jotakin yksityiskohtaa, joka ei välttämättä liity tähän kurssin niin kuin normaaliin osaamistavoitealueeseen, mutta joka saattaa kiinnostaa teitä, niin voidaan sitä sitten siellä niin kuin tutkia vähän syvemmälle. Ja tämän sorttisia juttuja. Niitä on muutamaa poikkeusta lukuun ottamatta maanantaisin. Kaikilla viikoilla sitä kertaa ei ole, ja ne poikkeukset on suht loogisia sitten, kun katsotaan tuossa vähän enemmän tuota aikataulua ja kurssin muuta rakennetta. Mutta ne on joka tapauksessa silleen niin kuin vapaaehtoisia, että kurssista pääsee läpi toki ilmankin siellä käymistä, mutta sitten siellä voi tulla niin kuin jotakin esimerkkiä selventämistä tai jotakin muuta, joka sitten helpottaa sitä teidänkin prosessia. Muina päivinä, tai no maanantaisinkin, eli joka arkipäivä, mitä on niin kurssilla löytyy nytten, sitten ohjauskertoja, harjoituskertoja toisesta Zoom-linkistä. Huomatkaa, nuo on eri Zoom-linkit, koska harjoituskerroilla meillä on samassa Zoom-tilassa kahden muunkin kurssin harkkoja.
Eli siellä on laitteet ja tietoverkot, harkkoja, ohjelmointi ykkösen niin kuin osallistujia ja sitten vielä sen kakkosvuoden tietorakenteet ja algoritmit kurssin osallistujia. Tämä siksi, että me saadaan niin kuin sinne ohjauskerralle opettajia tarpeeksi hoitamaan sitä opiskelijamäärää niin, ettei tule hirveitä odotusaikoja kaikille siellä sitten. Ja vaikka siellä olisi niin kuin päähuoneessa jonkun toisen kurssin opetusta menossa, vaikka joku demo tai joku muu, niin sitten siellä on yleensä aina samaan aikaan myös no breakout roomit auki, että jos on toisen kurssin asiaa, niin voi mennä sinne ja vinkata jonkun opettaja sieltä sitten mukaan, että hei, mulla olisi kysyttävää tuosta toisesta kurssista vaikka tuolla chatin puolella. Ja sitten mennään kahtomaan sille samaan aikaan sitä toisen kurssin asiaa. Eli tämmöisellä periaatteella se toimii meidän ohjaukset, ja nyt varmaan tässä alussa varsinkin siellä on vähän enemmän ruuhkaa, niin älkää ihmetelkö, jos päähuoneessa ei ole ketään. Siellä voi olla sitten, että meillä on kaikki opettajat menossa breakout roomeissa. Ootelkaa joko päähuoneessa tai menkää johonkin tyhjään breakout roomiin ja pistäkää sieltä, että ask for help, niin tullaan heti kuin ehitään. Ja jos ei sieltä sitten kerkiä vaikka odotella, ihan on mennä vaikka johonkin muualle, niin voipi sitten pistää myös tuolta muita kautta meille kysymyksiä. Katsotaan niitä tuosta ihan kohta lisää. Kurssi on siis täysin etänä suoritettavissa oleva. Me käytetään Zoomia ja Moodlea ja etätyökaluja tähän hommaan. Mutta nytten kokeillaan tänä vuonna, että onko tarpeeksi niin kuin tilausta sille, että siellä on myös luokassa ohjaaja paikalla, ja miten paljon se vaikuttaa sitten siihen, että onko meillä riittävästi niin kuin käsipareja täällä Zoomissa sitten ohjaamassa. Mutta maanantai-harjoitusryhmä, mikä alkaa siis niin kuin tämän tilaisuuden jälkeen, 6:30, niin ainakin nyt aluksi katsotaan, että se olisi tuolla TS137 ja siellä Joni olisi sitten niin kuin teitä avittamassa. Ja siellä voi käydä sitten niin kuin joko näihin tehtäviin kysymässä apuja tai näin, tai sitten ihan jos tarvii vaikka näiden työkaluohjelmien asennuksiin apuja tai näin, siellä on. Ja tämän viikon perjantaina on ylimääräinen kerta myös sitten näitä asennustyöpajoja, mutta siitä kanssa sitten kohta enemmän. Samasta syystä, koska meillä on kokonaan etänä tehtävissä oltava kurssi, tämä on niin sanottuja väyläkursseja avoimen kautta, ja tarjotaan myös muutaman muun kanavan kautta maailmalle, niin me ei voi edellyttää, niin kuin, että hei, kaikkien pitää olla läsnä. Enkä toki itse haluaisikaan sitä. Niin. Kommunikaatiokurssin kautta tapahtuu näitä meidän työkaluja käyttäen Moodle-alueviesteillä. Meillä on oma tikettijärjestelmä, jonne voi pistää semmoisia viestejä, jotka näkyy vain opettajille, mutta näkyy kaikille opettajille, että kuka meistä kerkiää ensimmäisenä vastaamaan niihin, niin sitten saatte vähän nopeampaa palvelua niin sanotusti. Esimerkiksi siellä oli yksi kysymys tullut jo, mihin Antti kerkesi vastata tänään aikaisemmin kuin minä. Kiitoksia, Antti. Ja sitten meillä on kurssiuutisia, viikkokirjeitä tulee sieltä Moodlen kautta, Peppi-viestejä on lähettänyt tähän mennessä, ja nämä menee niin kuin yleensä myös teidän sähköpostiin. Jos vielä teillä ei ole sitä tapaa, niin sanotaan, että se on vahva suositus tästä vaiheesta eteenpäin, että tarkistatte vähintään kerran päivässä teidän yliopiston sähköpostiin. Tai sitten pistätte redirectin siitä jonnekin semmoiseen postiin, mitä luette
niin kuin säännöllisesti ja päivittäin. Mä tiedän, että sähköposti ei välttämättä ole enää niin kuin nykynuorison se pääasiallinen kommunikaatioväline tuolla internetin ihmeellisessä maailmassa, mutta se on kuitenkin niin kuin aika lailla pääkommunikaatiotapa vielä tälle niin kuin organisaatio- ja yliopistomaailmassa, niin olette nyt osa tiedeyhteisöä siinäkin mielessä. Tottukaa siihen, että luette sähköpostejanne. Ja toki myös, ei vaan tarvi lukea, mutta voitte myös toki lähettää meille sitten ja kaikkia näitä muitakin kanavia pitkin sitten viestejä. Yksi, mikä kannattaa varmistaa, on se, että yliopiston sähköpostei niin kuin systeemissä vaikka Pepin tai Moodlen kautta tulleet viestit ei mene spämmifiltteriin. Että kannattaa ainakin aluksi monitoroida sitäkin siellä, että onko sinne mennyt tärkeitä viestejä. Joo. Luentovideoista sen verran, että ne ei ole minun tekemiä kaikki ainakaan. Me otettiin luvan kanssa toki aikaisemman kurssin vastuuhenkilön pitämät luentovideot, koska se on kuitenkin aika iso operaatio tehdä ne. Niin, älkää ihmetelkö, että kun katsotte niitä luentovideoita, niin siellä ei näy näitä naamoja, mitä sitten niin kuin muuten kurssilla on näkymässä. Mutta siellä asia on sama. Räsäsen Ilkka, joka tätä kurssia vastasi ennen eläköitymistään, niin oli hyvä opettaja. On edelleenkin varmaan käsittääkseni osaava ja tälle ei vaan ole aktiivipalveluksessa niin sanotusti. Ja opetti minutkin ohjelmoimaan, että voin niin kuin henkilökohtaisesta kokemuksesta sanoa, että se on vähintään yhtä hyvää, ellei parempaa ohjausta siinä suhteessa, mitä te saisitte muutenkin. Se on se oppimateriaali. Tosiaan sama asia on sitten niin kuin vähän semmoisena valitut palat tiivisteinä siellä kurssimoodlessa tekstinä. Ehkä se, missä siellä enemmän on sitten niissä videoissa sitä asiaa, niin on just siellä esimerkkeissä ja tämmöisessä keskustelussa, että miksi tämä asia tehdään just näin. Mutta periaatteessa se tekstimuotoinenkin niin kuin sisältö siellä kurssilla pitäisi palvella sen verran, että asioita pystyy opiskelemaan. Ja ne on tuolla yliopiston Jyjä-palvelussa ne videot, mutta pitäisi pystyä tuosta Moodle-alueelta vaan klikkaamaan ne aina pyörimään ja katsoa siinä suoraan. Ja koska ajatuksena on, että ne aiheeseen liittyvät teoria-alueet, luentovideot, Moodle-sivut olisi niin kuin luettu ja katsottu ennen kuin sen viikon tavallaan ne ohjauskerrat alkaa, niin tässä on tämä maanantain reflektiokeskustelukerta justiinsa sitä varten, että niistä asioista voidaan sitten myös syventää tai tosiaan käydä demoja tai muuta. Sitten myös sillä ajatuksella, että te tiedätte jo, mihin se sillä kerralla juteltava asia liittyy. Teillä olisi vähän niin kuin jo kontekstia. Silloin siitä niin kuin meidän välisestä keskustelusta saatte myös tehokkaammin sen oppiman irti, kun teillä on joku niin kuin konteksti, johon ne asiat, mistä puhutaan, niin liittyy. Ehkä se, mikä kannattaa tässä vaiheessa huomioida, että ne reflektiokeskusteluihin osallistumiset, vaikka hyviä on, niin ne ei korvaa sitä, että ne luentovideotkin katsottaisiin. Eli luentovideot, Moodle-tekstit, tehtävät. Se on niin kuin se pääasiallinen niin kuin opiskelupolku monelle. Sitten tässä on näitä lisäkkeitä, joilla voidaan sitä tukea, kysymykset ja keskustelut ja tämmöiset ohjaukset. Jos teillä on jotakin kysyttävää, niin sinne voi tulla ja tuo mukaansi kysymystyyppisesti.
Tai niin kuin toisellakin kurssilla niitä voi pistää etukäteenkin meille viestinä, että hei, tämmöisestä asiasta olisi kiva oppia enemmän. Ja sitten me joko tehdään se siellä jossakin reflektiokeskustelu kerralla, harkka kerralla demona, tai meillä on myös aika paljon vaan kyllä valmiita demotallenteita. Ja voidaan tuottaa niitä lisää sitten. Eli tämmöisiä niin kuin vaihtoehtoja on. Tarkoitus olisi, että te ette jää yksin ongelmien kanssa, tai jos joku asia kiinnostaa niin, että haluatte siitä oppia lisää niin, että teillä ei olisi jotakin osviittaa, mistä sitten jatkaa, vaan yleensäkin tälleen, että siellä on jotkut asiat, jotka kannattaa joka tapauksessa tehdä ja sitten sen päälle lisää, ja tuossa olisi se järjestys, että ensiksi luentovideot, sitten reflektiot, ohjaukset, tehtävät, kotitehtävät. Joo, meillä on tehtäviä ja kotitehtäviä, jotka kaikki tehdään kotona, mutta se on ehkä sitten vaan tämmöinen nimitysjuttu, erilaisuus. No, harjoitukset on sitten meidän pääasiallinen ohjaustapa ja opetustapa tällä kurssilla. Ja niissä tyylinä on tämmöinen helpdesk, että tosiaan sen sijaan, että oltaisiin siellä ja sanottaisiin, että no niin, nyt kaikki ottaa tuosta tuon tehtävän 3 ja rupeaa koodaamaan sitä. Ja sitten me katsotaan, että no onko kaikki jo tehnyt ja sitten käytäisiin yhteisesti joku malliratkaisu. Tätäkin on tehty joskus aikanaan. Niin käytetään se taas silleen, että tehdään se vähän tälle niin kuin henkilökohtaisemmin, että mikä kohta sulla on menossa, kysy siihen apua, jos tarvit, jos et tarvi, niin move on. Tehdään eteenpäin ja kysyt sitten, kun tarvii ja haluat jotakin niin kuin selostusta tai ohjausta tai apuja. Eli helpdeskikertoja voi toki kysyä sitten niin kuin muistakin kursseista, missä ollaan mukana niissä harjoituksissa. Ja jos teillä on siinä vaikka laitteet ja tietoverkot menossa rinnalla, niin kunhan me ollaan paikan päällä, niin minun puolesta voi kysyä aina mistä kurssista näistä vaan. Ja ohjelmointi ykkösen harjoituksia on joka arkipäivä, aina tuonne joulukuun puolenvälin kieppeille asti. Saa käydä aina, kun on tarvis. Ei tarvitsisi ajatella silleen, että teillä on, okei, mä oon nyt tiistain ryhmässä, niin mä voin tulla sinne vaan tiistaina, ja vaikka mulla oli kysymys jo keskiviikkona, niin ei, mun pitäisi ottaa sitten ensi viikkoon asti, että saan kysyttyä jotakin. Ei, aina kun me ollaan siellä, voipi tulla kysyä. Se idea on se, että me pyritään madaltamaan sitä kysymisen kynnystä mahdollisimman paljon, koska se on myös tehokas tapa oppia ja opettaa. Niin. Jos haluatte, niin voitte käydä vaikka joka päivänä niissä harjoituksissa aina sinne joulukuun puoleen väliin asti, kun niitä on itsenäisyyspäivänä tai etään pitää taukoa ja viikonloppuisin, mutta that's about it. Tai sitten käytte kerran ja toteatte, että mä osaan nämä tehdä ja näin. Fine, sekin teoriassa on ihan sallittua. Toki monessa tehtävässä sitten on sellaisia juttuja, että ne voi olla, että niissä pitää huomata, että otappas tuommoinenkin asia huomioon ennen kuin se menee läpi. Tai näin. Ja suositellaan, että käytte sille niin kuin suht säännöllisesti vaikkapa niiden kotitehtävienkin takia siellä sitten näyttämässä, että hei, tässä mä oon nyt menossa ja tämmöisiä asioita mä opin ja tuommoisissa asioissa olisi vielä vähän niin kuin epäselvää ja sitten voi jutella niistä sitten tarkemmin siellä. Ja tosiaan meillä on laitteet ja tietoverkot, tietorakenteet ja algoritmit kurssit tässä menossa samoilla kerroilla sitten noissa harjoituksissa. Eli jos siellä on vaikka niitä toisen kurssin demoja, niin me pyritään ilmoittamaan näille kaikille kolmelle kurssille, että hei, tuolla ja tuolla meillä on siellä sitten niin kuin tuohon ja tuohon aikaan demo tälle kurssille. Älkää ihmetelkö, jos sillä hetkellä satutte tulemaan sinne
muut opettajat sitten siinä voi auttaa siellä breakout roomien kohdalla muiden kurssien niin kuin asioissa. Ja jos siellä on demoja, jotka niin kuin on uusia, joista ei ole tallenteita tehty, niin yleensä niistä voi sitten pistää recordingi päälle ja sanoa, että okei, tuossapa sitten on niille, jotka myöhemmin asiasta kysyy, niin valmis tallen asiasta. Pääasiallinen työskentelytapa, mitä te tuotatte niin kuin oppimisen tukemiseksi, on sitä ohjelmointitehtävien koodia. Siellä on myös niitä kotitehtäviä ja toki te luette ja kuuntelette asioita ja katsotte asioita. Mutta tämä on semmoinen varmaan, missä suurimmalla osalla menee tämän kurssin puitteissa eniten aikaa. Ohjelmoimaan valitettavasti tai onneksi oppii ohjelmoimaan. Joten toistoa rutiinia siihen ohjelmointiin, niin meillä on suht paljon näitä ohjelmointitehtäviä kurssilla. Ja ohjelmoinnin oppimisessa kannattaa pitää semmoista rutiinia, että ei vaikka niin kuin ohjelmoi, niin kuin mä teen tätä kurssia maanantaisin ja sitten muita kursseja siinä niin kuin loppuviikon ja taas seuraavana maanantaina palaan ohjelmointiasioiden pariin, koska vaikka se niin kuin muilla kursseilla saattaisi toimia, niin ohjelmointitaidot ja se pohja, mitä on opiskellut, niin katoaa suht helposti niin kuin muistista ja semmoisesta aktiivisesta käyttövarastosta. Niin kannattaa ohjelmoijan mielellään niin kuin vähän vaikka joka päivä, tai ainakin niin kuin pitää ne tauot lyhyempinä kuin viikko. Semmoinen pari päivää maksaa. Niin senkin takia, että sitä rutiinia pitäisi yllä, niin meillä on paljon näitä ohjelmointitehtäviä sitten. No. Ja siellä on kahdenlaisia tehtäviä, vaadittuja ja valinnaisia. Nimensä mukaisesti vaaditut ohjelmointitehtävät pitää kaikki saada läpi, että kurssista pääsee läpi. Ne pitää vaan olla suoritettuna, koska me ollaan katsottu, että jos ne vaaditut tehtävät olisi tehty, niin sitten on käynyt kaikkia niin kuin kurssin osaamistavoitteita niin kuin ainakin jonkun verran niissä koodeissa läpi. Valinnaisilla tehtävillä voi sitten niin kuin saada sitä osaamista syvennettyä, saada lisää kerättyä pisteitä, parempaa kurssiarvosanaa. Eli te voitte itse sille niin kuin skaalata sitä, että mikä teille on tärkeää kurssilla, mihin asti haluatte niin kuin sitä, että hei, nyt mä osaan versus nyt mä saan tästä paremman arvosanan, kun mä teen tämän. Ja sitä tukemaan, että te saatte niitä osaamisia siitä niin kuin nopeasti katsottua, niin nämä ohjelmointitehtävät on automaattitarkisteisia. Eli te saatte nappia painamalla palautteen, menikö läpi vai ei. Ja siellä on jossakin niin kuin huomattu, että hei, tämä on periaatteessa osattu tehdä oikein, mutta koska se automaattitarkistin on hyvin yksityiskohtaisen tarkka, niin jos siellä tavallaan on vaikka joku monimutkaisempi laskenta tai ohjausrakennetehtävä ja tulostus, sieltä puuttuu piste jostakin lauseen lopusta ja sen takia se tehtävä ei mene automaattitarkistimesta läpi ja sitä vaan ei löydä sieltä. Vinkatkaa meille, me voidaan katsoa se tehtävä niin kuin tarkastaa käsin tavallaan, katsoa, että onko siinä se tavoiteltu osaamisasia osoitettu osattavan. Jos on, me voidaan se käsin merkata hyväksytyksi, vaikka se ei menisi siitä niin kuin automaattista läpi. Ja toisaalta sitten me voidaan sanoa, että hei, tässä vielä on ongelmia. Kokeilepa tuota ja sitten ohjata sitä niin kuin löytämään sitä ratkaisua omaan suuntaansa. Ja siellä jo tämmöisiä viestejä on muutamia tullutkin tässä. Vaikka kurssi ei ole virallisesti edes alkanut, niin siellä oli jotkut aloittanut jo tekemään niitä tehtäviä ja olisiko sitten aikaisempien yrityskertojen perusteella tietänyt, että miten sinne pääsee ja näin. Ja
kohdanneet ongelmia ja kysyneet apuja ja saaneetkin niitä toivottavasti. Ja se automaattitarkisti, jota me käytetään, Virtual Programming Lab-niminen Moodlen lisäpalikka. Ja meillä on siihen opastevideo. Siihen voi tutustua, mutta mulla oli ajatuksen, että käydään se perusjuttu, miten niitä ohjelmointitehtäviä tehdään vielä niin kuin tämän kerran lopuksi, jos meillä vaan suinkin riittää aika. Jos ei, niin otetaan se sitten tuossa harjoituskerran aluksi demona vaikka. Se on kysymys. Jos tehtävä ei mene läpi, onko se mahdollinen tehdä uudestaan? Kyllä, nimenomaan. Tämä on se tarkoitus, että ohjelmointitehtävissä niin monta kertaa voitte testata sitä, että se menee läpi. Se ei ole vaan semmoinen, että yksi palautus ja se on siinä, vaan nimenomaan se, että te voitte käyttää sitä tarkistinta tavallaan niin kuin oman feedbackin saamiseen, että onko tämä niin kuin riittävällä tasolla. Se näyttää teille, että hei, tämmöistä tulostusta siellä teillä ohjelma tulostaa, tämmöistä sen pitäisi tulostaa tarkistimen mielestä, ja nyt tässä ja tässä ei ihan niin kuin yksi yhteen, että sitten te voitte siitä jatkaa itse ja miettiä, että miksi se tekee näin. Mutta jep, nämä on, ohjelmointitehtävät on nimenomaan tarkoitettu semmoiseksi, että niitä voi toistaa niin monta kertaa kuin, no käytännössä esimerkiksi vaadittujen tehtävien kohdalla tasan niin monta kertaa, että se menee läpi. Ideana on, että asennatte omalle koneellenne ohjelmointiympäristön C-ohjelmointia varten ja koodatte siinä omalla koneella sen tehtävän mukaisen ohjelman ja testaatte sitä ja pyöritätte sitä siinä omalla koneella. Eli niin kuin tekisitte missä tahansa muussakin kehitystilanteessa sitä koodia, eikä vaan niin kuin, että Moodle automaattitarkistimelle. Ja sitten kun se teidän mielestä tekee sitä, mitä haluatte, kopioitte sen koodin sieltä omasta koodieditoristanne, pastetatte sen sinne VPL:ään muokkaan välilehdelle, tallenna, tarkista ja se antaa teille sen palautteen. Ja se tarkistan napin painaminen on se niin kuin rekisteröittämään minun palautuksekseni tähän tehtävään juttu. Codeblocksia käytetään jo. Se tavallaan muitakin editoreita saa käyttää. On käytetty VS Codea, on käytetty Eclipseä, on käytetty ihan vaikka jotakin Notepad++ ja kommentorivikääntäjää, mutta monet näistä ohjeista, mitä me näytetään ja demoista, niin tehdään Codeblocksilla. Antti taitaa käyttää niin kuin tuolla Mac-ympäristössä Xcode vissiin näihinkin. Joo. Eli ei olla niin kuin, ehdottomasti vaadita, että pitää käyttää justiinsa tätä juttua, mutta vaihtoehtoja näytetään sitten, että ei, näin tämä voidaan tehdä vaikka tällä. Vastasinko tuohon kysymykseen nyt niistä tehtävien uudestaan tekemismahdollisuuksista riittävästi? Selvisikö asia? Jes, hyvä. No sitten meillä on toisen tyyppisiä tehtäviä kurssilla, jotka on meillä tosiaan termillä kotitehtävät. Voisi sanoa harjoitustyö, mutta pilkottuna 8 osaan. Ja se muodostaa yhden semmoisen isomman kokonaisuuden ohjelmointiprojektin, joka kattaa niin kuin koko sen prosessin, että lähdetään vaatimuksista, mietitään suunnittelua, koodataan, testataan, dokumentoidaan. Ja tavallaan ideana on, että lisätään aina joka välissä siihen edellisen vaiheen tuotokseen niitä asioita, mitä siihen mennessä ollaan sitten niin kuin teoriassa ja noissa ohjelmointitehtävissä harjoiteltu. Vaikka niitä on 8 tehtävää, niin tehdään ne 3 erässä ne palautukset, että siellä on muistaakseni
osaan 1, 2 ja 3 tehtävät ensimmäisessä palautuksessa, osaan 4 palautus toisessa ja osaat 5-8 viimeisessä kohdassa. Ja tämä niin kuin on tarkoitus olla vähän semmoinen, että enemmän niin kuin, tämä on se kohta, missä te osoitatte sen oman osaamisenne. Pääsette soveltaan itse, tarkistetaan käsin eikä automaateilla, mikä tarkoittaa sitä, että teillä on vähän vapaampaa se, että minkälaisen siitä saatte tehtyä, onko siellä minkä näköisiä tekstejä, missä kohdassa ei tarvitse ottaa niinku niitä niin paljon huomioon kuin automaattitarkisteissa ohjelmointitehtävissä. Mutta tätä voisi niinku ajatella tietyllä tavalla niinku tentin korvikkeena tällä kurssilla. Meillähän ei ole siis tenttiä tässä kurssissa, vaan se osaaminen pitää osoittaa sitten tekemällä näitä ohjelmointi- ja kotitehtäviä. Koska tämä on vähän tämmöinen isompi projekti, niin on oleellista, että siinä pysytään aikataulussa, koska jos sen jättää sinne loppuun, niin sitten siellä voi tullakin yhtäkkiä kiireitä sen aikataulun kanssa, ja siksi me ollaan myös pilkottu tämä kolme osa, että meillä on niin kuin kolme eri deadlinea niille osasille sitten. Ja katsotaan ne deadlineit tuossa kohta, mutta sitten sen lisäksi siellä on vielä myös niin kuin suositeltu aikataulu, että jos haluaa tarkemman niin kuin avun siihen tekemiseen, että okei, tämä osa ykkönen nytten, vaikka siinä deadline vasta tuolloin, niin se kannattaa tehdä tähän mennessä, koska sitten sä ehdit tähän osaan 2 ja osaan 3 siihen deadlinein mennessä noilla välipäivillä. Eli te olette vastuussa omasta aikataulustanne, mutta kurssi antaa tiettyjä puitteita siihen ja tiettyjä niin kuin apuvälineitä oman työn aikatauluttamiseen. Koska me tarkistetaan niitä käsin, niitä palautuksia, niin emme lupaa semmoista salaman nopeaa feedbackia niihin, mutta koetetaan. En mene lupaamaan, mutta koetetaan sille, että ensimmäisen palautuserän palautteet tulisi ennen kuin seuraava deadline on, että sieltä ehkä ehtisi saada jotakin niin kuin apuja niihin, jos siellä on menossa ihan joku asia silleen niin kuin päin honkia, niin kerittäisi sanoa siitä sitten. Mutta koska me ei keritä välttämättä sitä kaikille tekemään siinä tahissa, koska teitä on nyt reippaasti yli 330 tällä kurssilla jo tämän päivän tietojen mukaan. Ja meillä on tosiaan ne pari muutakin kursseja tässä pyörimässä. Jos teitä epäilyttää vähäkään, että hei, menikö tämä sinne päinkään, kun pitää, niin käykää siellä harjoituksissa ja ohjauksissa, niin katsotaan niitä. Saatte palautetta siellä niistä asioista. Ja jos se tosiaan ei etene se, oli se nyt mikä tahansa juttu tällä kurssilla, kotitehtävä, ohjelmointitehtävä, teoria-asia sisäistäminen, niin tulkaa tosiaan matalalla kynnyksellä kysymään. Jonkun verran kannattaa niin kuin itse prosessoida sitä asiaa, koska sillä tavalla tulee sitä oppia, mutta niin kuin ei kannata jäädä mahdottoman pitkäksi aikaa yksinään sen kysymyksen kanssa, koska sitten se puolesta, että se ei etene, niin hidastaa sitä oppimista. Et jos asia ei tänään aukene, eikä vielä huomennakaan, tulkaa kysymään. Mutta kokeilkaa muutama tunti ainakin pistää työtä sen ymmärtämisen taakse tai ongelmanratkaisun taakse itse ensiksi. Niin sitten tavallaan myös pystytte esimerkiksi kuvailemaan sen ongelman tarkemmin, jolloin yllättävän monesti, kun sitä ongelmaa kuvailee toiselle, niin sitten huomaakin, että ai niin joo, ehkä se tekikin noin ja sitten se ratki jo siinä. Eikä toisen tarvitse edes välttämättä sanoa mitään, mutta toki me autetaan sitten siinäkin pisteessä eteenpäin. Hyvä. Työkalujen asennustyöpajasta yliopistolla paikan päällä tämän viikon perjantaina harkkojen aikana, eli oliko se 12.4, se oli vain vartin yli 3, eli 4 oppituntia siellä. Perjantaisin, meillä on harkkojen kesto, niin sen aika on sitten
TS135 taas jo niin päivystää. Ja sitten tosiaan meillä on ne maanantait siellä TS137. Ja aina toki autetaan myös Zoomissa, myös näidenkin asioiden kanssa, joskin se monesti on sitten, no en mä tiedä, onko se helpompaa. Se on vähän erilaista sitten, että sanotaan, että klikkaa tuosta ja sitten kirjoita tuo ja sitten teen näin. Ja sitten voi antaa sitten paikan päällä neuvoa, että missähän täällä menee nyt, jos on oikein niin kuin hommat jumissa, niin voi pikahtua sitten. Mutta siellä teidän pitää asennella esimerkiksi C-kääntäjää, jos käyttää konebloksia, niin se joku muu editori, niin sitten joku muu ympäristö. Jos siellä on jotakin muita ongelmia muiden kurssien työkalujen kanssa, siis vaikka sinne laitteet ja tietoverkot kurssille tai Tiraan, niin niissäkin autetaan sitten siellä. Hyödyntäkää, jos tarvitte, mutta tärkeintä on, että tässä niin kuin pääsette vauhtiin suht nopsakkaasti jo tällä viikolla niiden tehtävien tekemisen kanssa. No, sitten nämä muodolliset, pakolliset jutut kurssille, eli suorituskriteerit. Vaadittavat ohjelmointitehtävät, kotitehtävät, kaikki ne niin kuin hyväksytysti läpi. Sitten se on niin kuin laskettu, että sillä saa, oliko ykkösen vai kakkosen, jos tekee kaikki niin kuin rimaa hipoen minimillä. Ja toki emme suosittele pelkkää minimiä, vaan niin kuin nimenomaan sitä, että opitte niitä asioita ja käytätte näitä tehtäviä sen oman osaamisenne harjoittamiseen. Maksimipisteisiin sitten pitää tehdä lisäksi niitä valinnaisia ohjelmointitehtäviä hyväksytysti, mutta tai sitten jos siellä jää joku vaadittu tekemättä, niissäkin omat deadlineissa, niin kesken kurssin tietyt tehtävät pitää tehdä tiettyyn päivämäärään mennessä. Niin jos siitä jostain syystä ei olekaan saanut niitä jotakin tehtävää, niin sitten pitää tehdä tuplasti sen pisteiden verran niitä valinnaisia tehtäviä korvatakseen sen. Valinnaisissa tehtävissä aika on koko kurssin loppuun, eli jos pitää priorisoida jotakin, niin ohjelmointitehtävät, sitten kotitehtävät, sitten valinnaiset tehtävät. Ja hyväksytty suoritus noissa. Ohjelmointitehtävissä ja varsinkin niissä vaadituissa niin on, että vihreällä siellä niin kuin seurantatyökalussa, eli jokainen tehtävä, eli se tehtävä voidaan saada hyväksytyksi joko sillä automaattitarkistimella tai sitten opettajien käsimerkkaamisella. Ja kotitehtävistä jokaisesta pitää saada hyväksytty arvosana jossakin vaiheessa. Ja jos siellä sitten tulee myöhästymisiä, niin neuvotellaan. Siellä voidaan tehdä vaikka semmoista, että jos menee pikkasen deadlineista yli, niin se on sitten -1 piste, tai -1 arvosana per päivä. Mutta loppukohdassa ne pitäisi kuitenkin kaikki ne kotitehtävien 8 osaa olla tehtynä jokaiselle myös. Ja mitä mä oon kuullut palautetta niin kuin aikaisemmilta vuosikursseilta ja toteutuksilta, niin tuo kotitehtäväprojekti on semmoinen, mistä on tykätty. Ja just sen takia, että siinä saa vähän enemmän soveltaa ja olla vähän enemmän luova ja vähän enemmän niin kuin nähdä sitä kokonaisuutta kuin niissä yksittäisissä, ehkä jotkut jopa pienemmissä ohjelmointitehtävissä, niin me ollaan siksi pietty tuo vielä mukana, vaikka se vie meiltä huomattavasti enemmän resursseja kuin mitä meillä olisi tälle kurssille piste. Ja ei tosiaan sitten muuta, ei tenttiä esimerkiksi, ei mitään erillistä esseesuoritustapaa. Siellä on muutama dokumentaatio ja suunnitelma tehtävä noissa kotitehtävissä, mutta
ei niin kuin voida sanoa, että hei, minä en halua koodata, voinko mä kirjoittaa esseen. No et, koska tämän kurssin tavoitteena on, että osaatte koodata sen jälkeen. Tämmöisiäkin kysymyksiä joskus on tullut vastaan ja sitten vähän niin kuin ihmetellä, että no mikä tässä on tavoitteena. Mutta joo, eli vaadittut ohjelmointitehtävät ja kotitehtävät on se, millä kurssi suoritetaan. Ja kaikki pitää olla tehtynä. Jos vaadittuja ohjelmointitehtäviä ei ole tehnyt kaikkia, niin jokaista puuttuvaa pistettä sieltä kohti yhdestä tehtävästä voi siis saada 1-3 pistettä riippuen tehtävästä. Niin sitten jos missaa vaikka 2 pisteen tehtävän, niin pitää tähän 4 pisteen edestä valinnaisia ohjelmointitehtäviä. Ihan vaan siksi, että vaaditut on vaadittuja. Pisteytyspainotukset on tuossa, eli ohjelmointitehtävät on 60% ja kotitehtävät 40% kurssin arvosanasta. Ja muistaakseni ohjelmointitehtävistä voi saada 120 pistettä suoraan, jos katsoo niitä tehtävien pisteitä, niin se skaalataan sitten, että siitä tulee 60 pistettä ja kotitehtävistä 40 pistettä. Eli se sitten niin kuin katsotaan vaan, että ne täyttää nuo prosenttiosuudet, sitten ne tehdyt osiot. Tuossa on tuo maininta edelleen tuosta puuttuvista vaadittavista tehtävistä ja kotitehtävistä, mistä jo mainittiinkin. Ehkä tuosta kannattaa huomata tuo vielä, että jos teillä tosiaan jää joku kotitehtävä osa sille, että se menee vaikka niin kuin nollalle pisteelle tai myöhästyy niin, että se jää puuttumaan, niin se ei tarkoita sitä, että kurssilla pitäisi lopettaa niin kuin jatkaminen, vaan sen voi tehdä sitten niin kuin, joko niin kuin kuvasin, niin vähän päivän parin palautuksella miinuspisteellä tai sitten vaan sille, että okei, tästä sä saat nyt 0 pistettä, mutta se on sitten palautettu seuraavassa erässä ja on pystynyt niin kuin jatkamaan sitten niihin muihin kotitehtäväosiin, koska ne kanssa niin kuin menee toinen toisensa päälle ne aiheet siinä, että edellisen pohjalta jatketaan. Niin sitten, jos vaan niin kuin jatkaa ja ottaa kiinni kotitehtävät sille, että ne on kaikki valmiina sitten lopuksi, niin sitten vaan katsotaan, että okei, tuosta tuli 0 pistettä, tuosta tuli 5 pistettä, tuosta tuli 2 pistettä. Ja sitten muuten, niin kuin, kunhan ne ohjelmointitehtävät on tehtynä ja valinnaisilla sitten tehtävillä on korvannut niitä puuttuvia pisteitä sieltä niin kuin ylipäätänsä niin, että pääsee sen kurssin minimipisterajan tai jonkun tietyn arvosanan rajan yli, niin sitten ei ongelmaa meidän puolesta. Mutta sanotaan näin, että valinnaisilla ohjelmointitehtävillä ei voi suoraan korvata niin kuin puuttuvia kotitehtäviä. Nekin pitää sitten tehdä ne kotitehtävät jossain vaiheessa. Mutta yleensä sitten kannattaa myös tehdä niitä valinnaisia tehtäviä lisää, koska silloin sitten varmistaa vähän sitä parempaa arvosanaakin. Ja ei se ohjelmoinnin niin kuin rutiinin hankkiminen ole ikinä paha juttu. No, sitten aikataulusta sen verran, että meillä on ohjeellinen aikataulu, missä vaiheessa pitää mitäkin osaa käydä niin kuin opiskelemassa siellä Moodlessa, mutta sitten on 3 kriittistä deadline-päivämäärää. Pistäkää nämä ylös itsellenne heti vaikkapa. 18.10., 8.11. ja 6.1. eli loppiaisena. Kaikkina päivinä kello 16.00. Silloin on pistetty niin kuin niihin palautuslaatikkoihin niihin tehtäviin cut off. Sen jälkeen ei pysty palauttamaan. Ainakaan noissa vaaditussa ohjelmointitehtävissä. Ja no ohjelmointitehtävissä yleensäkin. Ja deadlineit on silloin joko ohjelmointitehtäville tai kotitehtäville tai molemmille. Yleensä molemmille. Siellä on jotkut ohjelmointitehtävät tuohon mennessä ja ensimmäinen satsi kotitehtäviä osia tuohon mennessä, toinen tuohon mennessä ja sitten ne. Tämä nyt lähinnä
siksi justiinsa, että koska meidän pitäisi pystyä rakentamaan aikaisemmin opitun pohjalle niitä uusia käsitteitä tällä kurssilla, niin jotta se niin kuin osaamisen hankkiminen menisi järkevässä ajassa, niin meidän pitää tavallaan varmistua, että tietyt asiat on tehty viimeistään tuohon mennessä, jotta me ehditään vielä loppukurssin aikana käsittelemään tarpeeksi niitä siitä sen päälle niin kuin rakentuvia aiheita. Ja nopeamminkin saa tehdä, mutta se on niin kuin se tasaisen vauhin tahti, mikä me ollaan tuohon niin kuin ohjeellisesti ja vaatimuksellisesti määritelty. Katsotaan tuossa kohta vielä sieltä Moodle-alueelta ne suositellut ajankohdat esimerkiksi niille palautuksille, luentovideoiden katsomiselle ja teoriaopiskelulle, että hei, tällä viikolla tuo aihe, siellä ensiksi luentovideot, sitten ohjelmointitehtävät ja sitten kotitehtävät. Ja sitten ne on yritetty tehdä silleen nuo deadlineit, että esimerkiksi kotitehtävät kerkiäisi tehdä sen jälkeen, kun on tehnyt siihen aiheeseen liittyvät ohjelmointitehtävät, ja sitä ennen kahtonut ne luentovideot siihen liittyen. Eli jonkunnäköinen looginen etenemisjärjestys pitäisi asioille olla. Mutta en minä yritä sanoa tässä mitenkään, että kurssilla aikataulu olisi jotenkin löysä. Että yrittäkää pysyä siinä mukana, siinä suositellussa aikataulussa, niin se on myös teille itsellenne tehokkain ja helpoin tapa päästä kurssista läpi. Ja jos meinaa tulla, että ei pysty vaikka jotakin tehtävää tekemään siinä taissa, kysykää. Sitä varten me ollaan täällä. Kurssin Moodle-kalenteri on se, mikä tällä kurssilla pätee. Niin kuin tuolla sanottiin jo aikaisemmin, niin me ei pystytä kontrolloimaan kovin helposti esimerkiksi Pepissä tai Tuudossa olevaa tietoa, mutta Moodlessa me pystytään itse suoraan päivittämään asioita, niin ensisijaisesti luottakaa siihen. Jos jotakin muuta on, että hei, tämä ei oikein tunnu järkevältä, että voi täsmää tuon kanssa, kysykää. Siellä me ollaan ihmisiä, siellä voi olla virheitä. Sitten korjata. Esitiedot, niin kuin sanoin, tietokoneen käytön perustaidot. Jos olette saanut tietokoneen käyntiin ja Zoomin käyntiin, niin kuin tänne on tullut paikan tai niin kuin live-tilanteeseen, tai sitten jos katsotte tätä tallenteena, niin olette onnistuneet jonkun ohjelman käynnistämään. Sen lisäksi tiedostojen käsittely, kopiointi uudelleen nimeäminen, muokkaus, tekstitietojen niin kuin kirjoittaminen. Nämä on ne, mitä taitoja tässä vaiheessa pitäisi, kun kurssia aloitella, niin olla. Sen lisäksi harjoitelkaa asioita, lukekaa ohjeita. Me ei kirjoiteta niitä vaan huviksi, vaan niissä on aina joku syy, miksi me ollaan jotakin ohjetta niin kuin kirjoitettu. Ja se työn tekeminen sen opiskelun edistämiseksi teidän puolesta, niin nämä on ne, millä tässä päästään eteenpäin. Mutta aikaisempaa ohjelmointikokemusta ei siis tarvitse olla. Lähdetään. Ne, jotka tietää ohjelmoista jotakin, niin on varmaan jossakin vaiheessa huomanneet, että ensimmäinen ohjelma, mikä yleensä niin kuin esimerkkinä annetaan, on sellainen, mikä tulostaa jonkun lauseen näytölle ja pyöräyttää sen ohjelman käyntiin ja näin. Eli niin sanottu Hello World. Ja siitä mekin oikeastaan käytännössä aloitetaan. Pikkusella muokkauksella. No, tukenanne ja ohjaajinanne tällä kurssilla, niin kuin tuossa alussa jo mainittiin, niin Antti, Kristian ja Joni ja minä. Tuossa on meidän yhteystiedot sähköpostin osalta, mutta toki mehän ollaan päivittäin täällä ainakin joku meistä päivystämässä harjoituksessa helpdeskinä. Sitten on tosiaan vielä se
tikettijärjestelmä siellä Moodle-alueella, jossa me voidaan vastata nopeasti niihin, kun kuka ensinnä opettajista ehtii, tai useammatkin meistä sitten aina vähän niin kuin tämmöinen keskustelufoorumi tyyppinen, mutta vaan sillä poikkeuksella, että niin kuin teidän lähettämät viestit ei näy muille opiskelijoille siellä. Me voidaan niistä muokata semmoisia anonymisoituja versioita UKK-periaatteella, ja siellä niitä onkin jo jonkun verran viime vuoden toteutuksilta, mutta ei tarvitse niin kuin pelätä sitä, että jos sinne kirjoittaa, niin joku kaveri näkee kurssilla, että hei, sinä kysyit, ja ihmetellä sitten, että miksi näin. Toki semmoinenkin foorumi meillä siellä on, eli kurssikeskustelualue, mutta on huomattu, että tuo tavallaan pikkasen privaatimpi sille, että se on yhdeltä opiskelijalta usealle opettajalle tyyppinen kommunikaatiokanava, niin on vähän lisännyt sitä tarpeellisten kysymysten ja kontaktien niin kuin kirjoittamista sinne. Ja jos ei muuta, niin kyllä me luetaan sähköpostiakin. Ja kysykää. Aina parempi kysyä kuin olettaa ja sitten niin kuin huomata, että olisi pitänytkin kysyä. Eli jos sanotaan, että meidän opetusmetodi on se, että me vastaillaan kysymyksiin, niin se kuvaa ehkä jollakin tavalla, mitä tässä niin kuin tapahtuu. Mutta se vaatii myös sen teidän panoksen sitten. Oppimistavoitteet, nämä on ollut teille jo näkyvissä silloin, kun olette kurssille ilmoittautuneet. Periaatteessa lähdetään siitä, että saatte tehtyä ohjelman ja siinä on näitä muutamia perusjuttuja, ohjausrakenteita, modulaarisuutta, funktioita, taulukoita, debukkaustaidot, eli miten me löydetään, että kun tämä ohjelma ei toimi, niin mistä löydetään ne vihjeet, että missä se ongelma on ja miten se korjataan. Tämmöinen ongelmanratkaisu ohjelmallisesti, miten se kannattaa lähteä niin kuin korkealta tasolta ongelmaa vaihe vaiheelta askel askeleelta pikkasen yksityiskohtaisempiin ongelmiin pilkkomaan ja silleen ratkaisemaan. Ja sitten siellä on nuo muutamat rekursio- ja lukujärjestelmät, jotka tässä niin kuin tuodaan esille ja joita tarvitaan esimerkiksi noita lukujärjestelmiä jo tässä rinnalla siellä laitteet ja tietoverkot kurssillakin, niin vähän tämmöisiä asioita, että hei, tämä on se käsite, tälleen sitä tehdään laitteilla ja tälleen sitä tehdään ohjelmalla, niin vähän ollaan jaettu tämmöisiä asioita tässä nyt eri kurssien aiheisiin. Ja sitten kaikkien aina niin ihana ja tykkäämä asia ohjelmoinnissa, eli dokumentointi. Tai sitten ei. Mutta tärkeää ja pitää osata ja tehdä. Meillä oli ainakin silloin vielä, kun minä niin kun opiskelemaan tänne silloiselle laitokselle hain, niin se kirjoitusten arvosana, jota katsottiin eniten, ei ollut matikka, vaan se oli äikkä. Ihan siitä syystä, että täällä kirjoitetaan paljon dokumentaatiota. Tämä kurssi, tällä katsotaan myös sitä ohjelmointia, mutta kyllä te varmaan, jos varsinkin pääaineopiskelijoita olette, niin tässä vielä vuosien kuluessa tulette ymmärtämään, miksi aikaisemmin kun puhuttiin tietojen käsittelyopin laitoksesta, eli TOLLista, niin se vääntyy aika monella tekstin käsittelyopin laitokseksi. Mutta joo. Käytännössä osaatte siis tämän kurssin jälkeen tuottaa ohjelman, jossa on tietty laatutaso ja ymmärrätte, mitä olette tehneet. Perusteet nollasta, ei nyt sataa, mutta nollasta siihen, että pärjäätte seuraavalla kurssilla, niin se olisi tämän kurssin oppimistavoite.
Jos joku haluaa lukea perinteistä kirjaa, All the More Power to You, tuossa on yksi, mitä voi käyttää. Se ei ole kielenä näiltä perusteilta niin useasti muuttunut, että me voidaan ihan hyvin käyttää tuommoista muutaman vuoden vanhaa kirjaa vielä, ja se palvelee meidän tarpeita tässä kurssilla ihan hyvin. Mutta muutkin kirjat, jotka opettaa perusteita tai nettilähteet, niin käypi. Tuossa on tuota kurssin sisältöä. Jos huomaatte, niin tuo matchaa aika tasan niihin oppimistavoitteisiin, mitä kurssilla on. Ja nämä aihealueet pitäisi löytyä sitten tuolta Moodlestakin. Katsotaan sitä tuossa hetken päästä, mitä sieltä löytyy. Ohjelmointityökalut, mitä te tarvitte. C-kääntäjä. Se yleensä GCC Windows-ympäristössä tai tuolla Linux-ympäristössä. Onko Macissä enää GCC-tukea Xcodella? Tai muuten? En muista. Joo. Sitten te tarvitte jonkun tavan kirjoittaa niin sanottua plain tekstiä, eli ei Word-tekstiä, vaan Notepadilla tai Keditillä tai Notepad++ Sublime tekstillä. Työkaluja on, kunhan se pystyy tallittamaan niin kuin .txt-päätteistä juttua tai meidän tapauksessa .c-päätteisiä tiedostoja ilman, että sinne tulee niin kuin muotoiluja ja fonttitietoja ja tällaisia mukaan, koska ne sotkee sitten sen kääntäjän sieltä tiedostosta. Kommentorivi käyttö on hyvä opetella. Se tulee yleensä kaikissa pääjärjestelmissä mukana jollakin nimellä. Onko se sitten Command Prompt Terminal Shell? Mutta se on semmoinen, että vaikka sitä ei niin kuin monet ehkä päivittäisessä tietokoneen käytössään muuten käytä, niin ohjelmoijalla se on yleensä hyvin tehokas ja semmoinen helposti siirrettävä tapa niin kuin ympäristöstä toiseen tehdä asioita, jos opettelee kommentorivikäskyjä. Tai sitten voi käyttää niin kuin jotakin IDE:tä, Integrated Development Environmentia, niin kuin oli puhetta just se, että CodeBlocks on yksi, Xcode. Muitakin on. Ja sitten tosiaan siellä Moodlessa meillä on se VPL-tarkistin. Sitä te ei tarvitse asentaa itse, mutta kun menette Moodle-alueelle, niin se on teillä sitten siellä käytössä. Semmosta. Onko tässä vaiheessa nyt tullut jotakin, mikä on mielen päällä arveluttamassa? Semmoista voisi kysyä, että onko siis kaikki nämä ohjelmointitehtävät ihan tehtävissä Mäkiillä? Ne on tehtävissä jopa niin, että jotkut ei ole käyttäneet näistä mitään, vaan on koodanneet suoraan web-selaimessa sinne Moodleen. En suosittele sitä, mutta teknisesti senkin voi tehdä. Että jos sä pääset Mäkiillä Moodleen, niin your set. Mäkillä saa tehtyä käy. Ihan kaiken, joo. Yes. Se C-kieli, mitä tässä käytetään, on täysin standardi C-kieltä, eli ei käytetä mitään työkalukohtaisia tai toimittajakohtaisia C-kielen laajennuksia. Jos esimerkiksi joku menee käyttämään jotain vaikka Microsoftin kääntäjän laajennuksia kieleen, niin se koodi ei toimi siellä Moodlen tarkistimessa, koska siellä on Linux-palvelin, joka kääntää sen siellä Linuxilla, joten nämä Microsoftin laajennukset ei toimi siellä ollenkaan. Eli pysytään niin kuin standardissa jo senkin takia. Mac-puolella voi olla jotakin sellaisia, että jos vaikka niin kuin tehdään tiedosto
käsittelyä ohjelmasta, niin siellä voi olla jotkut polut, jotka pitää asettaa pikkasen eri tavalla kuin Windows-ympäristössä, koska se oletuksena pistää X-kodella paikkaan X, kun CodeBlocksilla se pistää paikkaan Y. Siis jotakin tällaisia eroja siellä voi olla, mutta kaikki on tehtävissä kuitenkin. Hyvä kysymys, oliko muita? No, jos ei ole tässä vaiheessa, niin fine. Jos tulee myöhemmin mieleen, niin aina, niin kuin sanoin, niin voi kysyä. C-standardiversio, C99 vai ihan C23? Varmaan C99 taitaa olla, niin kuin, muistaakseni, se, mikä siellä tarkistimessa on defaulttina. Eli mennään niin kuin hyvin semmoisella pienellä ydinjoukolla hyvin vakiintuneita asioita, mitä opiskellaan tällä kurssilla. C:stä. Hyvä. Voiko hyväksytyllä vihreällä tehtävällä olla eri määrä pisteitä vai aina se maksimi, jotta pääsee? Se on aina se, että siitä pitää saada ne. Jos se menee vihreälle, niin siitä on mennyt kaikki ne automaattitesterin testit läpi, jolloin siitä saa maksimipisteet. Jos ei, niin siitä ei saa mitään pisteitä. Että ne on vähän niin kuin joko tai tyyppisiä ne ohjelmointitehtävät automaattitarkistimen takia, mutta myös niin kuin se pistemäärä kuvastaa ehkä enemmän sitä niin kuin haastavuustasoa sille kyseiselle tehtävälle sitten vaan. Mutta hyvä, kun varmistit. Eli siellä voi olla, että vaikka 6 testiä on per tehtävä, joku tehtävä, ja jos niistä 5 menee läpi ja 6 ei, niin se ei ole vielä läpi se tehtävä. Ja silloin se näkyykin siellä seurannassa punaisella eikä vihreällä. Hyvä. Arvokkaita kysymyksiä ja tarkennuksia. Kysymys, anna tulla. Eikö tämä aiheuta sen, että kaikista vaikeimmat tehtävät painottuu enemmän? No jos ajattelee yksittäistä tehtävää, niin ehkä, mutta sitten taas ehkä niitä on vähemmän määrällisesti. Ja ei ne ole ehkä välttämättä vaikeita ratkaista sinänsä, vaan niissä on ehkä enemmän koodaamista ja enemmän niin kuin ongelmia, mitkä pitää ratkaista yhden tehtävän puitteissa. Mutta ne myös on sille, että se sitten niin kuin hyvin monesti etenevästi kasvaa sille, että alussa on vähän enemmän niitä 1 ja 2 pisteen tehtäviä ja sitten niitä 3 pisteen tehtäviä on vähän enemmän siellä lopussa, johon mennessä niihin on kerinnyt jo oppiakin niitä asioita enemmän. Ja toisaalta, niin kuin mä sanoin, niin se, että mietitäänkö me, no tässä on liian kovat vaatimukset tälle pisteelle, kun tuosta tehtävästä saa pisteitä helpommin. Ei ajatella niitä pisteitä, vaan ajatella sitä, mitä me opitaan ja mitä meidän on tarkoitus osata tämän kurssin jälkeen. Ja silloin, mitä enemmän sä vaan teet niitä tehtäviä, niin sitä enemmän niistä sitten on mahdollista myös oppia. Hyvä. Pistäkää vaan kysymyksiä lisää, jos on. Mä katson tässä näitä, mitä meillä on tässä to-do-listalla tästä eteenpäin nyt niitä tehtäviä, niin katsotaan tota kurssialueeseen tutustumista. Voidaan katsoa sitä tässä ehkä vähän yhdessäkin. Ja sitten, jos niin kun tarkemmin haluatte katsoa sitä tässä, niin voitte jatkaa itseksenne sen siihen tutustumista sitten. Ohjelmointityökalujen asennus ja miten niitä käytetään. Siellä on ohjeita niihin. Se olisi sitten se tavallaan sen jälkeen seuraava steppi.
Ja sitten niitä luentovideoita, teoriamatskuja sieltä lukemaan ja katselemaan, jotta pystytte tekemään ne tämän viikon ohjelmointitehtävät ja kotitehtävät tässä vielä niin kuin hyvällä aikataululla. Sen jälkeen, kun olette päässeet niitä tehtäviä tekemään ja aloittelemaan, niin osallistukaa näihin ohjaustilaisuuksiin kiinnostuksen ja tarpeen ja muun aikataulun sallimissa puitteissa. Onko unohtanut jotakin nyt sanoa oleellista? Harjoitus- ja reflektiokertojen aikataulut näkyy Moodlessa. Kyllä, tämä on oikein loistava aasinsilta siihen, että katsotaanpa sitten meidän muulle aluetta hetkinen. Tai hieman. Eli tämän näköinen pitäisi näyttää teille. Siinä on ne välilehet. Mä oon yrittänyt vähän värikoodata näihin, että minkä tyyppistä aihetta siellä on. Eli täällä on tämä tervetulosivu ja kurssi-infosivu, missä on näitä yleisiä asioita, mitä on tässäkin nyt niin kuin käsiteltyjä tuki- ja ohjausjuttuja. Kotitehtävät, täällä on ne 8 osatehtävät sitten, niin kuin, mitä niin kuin, mistä on sitten niin kuin ne, että hei, mitä missäkin vaiheessa pitää tehdä, ja tässä on tämä suositeltava ajankohta, ja sitten täällä on nämä niin sanotut hard deadlineit, ja ohjelmointitehtävistä, katsotaanpa tuosta vaikka tuo, jostakin syystä Moodle on tänään hyvin hitaalla tuulella, niin täällä on esimerkiksi tähän osaan 2 sekilia ongelmanratkaisu, täällä on tämä teoriaosa, täältä löytyy materiaalia, näitä luentovideoita, tekstiä, vähän tämmöisiä testaa omaa ymmärtämistä ja oppimista tämän jälkeen tehtäviä. Nämä ei ole mitenkään niin kuin edellytettyjä, ne on vaan niin kuin teille semmoisena sparrauskaverina. Mutta sitten tässä aina jokaisen osa-alueen tällä etusivulla niin sanotusti on nämä ohjelmointitehtävät, mitkä liittyy tähän kunkin osaan. Ja siellä on annettu, että okei, osa kakkosen esimerkiksi suositeltava aikataulu on tehdä nämä viikon 38 aikana, tuossa ne päivämäärätkin sitten. Mutta viimeistään deadline on sitten tuo ensimmäinen kurssin välideadline, eli 8.10. Vaaditut tehtävät, mitä siihen pitää tehdä, on nuo 2., 3., 4. Siellä on annettu kakkoseen esimerkki, niin kuin, että miten se tehdään demona, että pääsette vauhtiin. Saatte tavallaan valmiin malliratkaisu siinä ja vähän, että miten sitä voi lähteä tekemään. Ja sitten sitä samaa asiaa syvennetään niin kuin noissa muissa tehtävissä. Tähän osioon ei liity valinnaisia lisätehtäviä, mutta jos katsotaan vaikkapa osaa 5, niin täällä on nyt sitten vaadittuja tehtäviä tuon verran, lisää tehtäviä valinnaisia tuon verran. Valinnaisten tehtävien deadline on sinne kurssin loppuun. Vaadittujen tehtävien tämän osan kohdalta on tuossa 8.11. ja nämä on tarkoitettu sitten viikkojen 42 ja 43 aikana tehtäviksi. Että siinä on vähän enemmän tehtäviä, niin siinä on myös vähän enemmän aikaa. Pari tehtävää niistä on nyt annettu esimerkkeinä. Ja täällä oikealla niin kuin palstalla, mikä saadaan tältä tämä draweri auki, täällä on nämä etenemisen seurannat, eli tuossa mulla on nyt tässä esimerkki käyttäjänä, opiskelijana yksi tehtävä tehty tuolla, se näkyy vihreällä, sinisiä ei ole vielä yritettykään ja punaisia on yritetty, mutta ei ole onnistunut. Valinnaiset ohjelmointitehtävät ja kotitehtävät, sama homma. Ja sitten täällä on kalenteri. Ja täällä näkyy kurssin niin kuin nämä deadlineit ja ohjauskerrat ja muut vastaavat.
assistentti tuli taas kuviin mukaan. Ja tuon kurssin voi sitten viedä myös, tai tuon kalenteri voi viedä sitten myös, niin kuin, jos haluaa, niin vaikka omaan Google-kalenteriin tai Microsoftin kalenteriin, mitä nyt käyttääkään, niin tai sitten katsoa täältä. Kysymys on, että tekin viime vuonna kurssilta kotiin tehtyä, yksi vai neljä palattaa, kun nuo viime vuotiset tehtävät, vai miten toimii? Johonmatti tehtävissä samaa hommaa, onko jos palautunut viime vuotiset tehtävät, mitä sen tehty? Pääasiassa joo, siellä on yksi tehtävä, joka on muuttunut viime vuodesta. Eli katso vaan tarkasti, että ei mene vahingossa viime vuoden tehtävä vastaus. Tämä vuoden tehtävä, joka on muuttunut, mutta muuten ok. Joo. No sitten täällä on sinisellä taustalla nuo rekursio- ja lukujärjestelmät. Lähinnä siksi, että nämä on sellaisia aihealueita, jotka niin kuin on siellä teoriapuolella, mutta siellä ei ole niitä ohjelmointitehtäviä noihin liittyen vielä. Elikkä osat 1 vai 10, niihin liittyy ne tehtävät ja sitten kotitehtävät. Joo. Tervetuloa sivulla sitten kurssiinfo ja tuki- ja ohjaussivulla. Niin tässä tervetuloa sivulla täällä on nämä yleiset sisällöt ja oppimistavoitteet, linkit Zoom-alueille, aikataulut, suoritustavat, arviointikriteerit, eli kaikki nuo samat, mitä tässä on käytykin, niin tästä voitte aina käydä tarkistamassa sitten. Arviointiasteikko tuossa näkyy, se voi jotakuta kiinnostaa. Ja tänne tulee sitten vielä tämän kerran tallenne, kunhan mä saan sen editoitua. En lupaa ihan heti, mutta koetan tässä lähiaikoina sen saada sinne. Mulla on yleensä taipumus editoida näitä vähän liikaa, niin siinä kestää sitten, että en vaan pistä suoraan tallennetta. Mutta katsotaan nyt, miten matalalle saan oman sisäisen rimaani tämän suhteen asetettu. Kurssiinfo, vähän samanlaista asiaa, mutta täällä on sitten esimerkiksi tämä ehdotettu aikataulu näille jokaisen alueen käsittelylle. Viikkonumerot ja näin. Ja kuten huomaatte, niin joihinkin aihealueisiin täällä on annettu useampia pari viikkoa ja joihinkin sitten vain yksi viikko. Niin nämä viikot, joissa tai aihealueet, joissa on kahden viikon niin kun aika annettu suositelluksi aikatauluksi, niin niillä kerroilla on ne tavallaan poikkeukset, että maanantaisi ei ole reflektiokertoja sillä toisella viikolla sitten. Eli se reflektio liittyy niin kun siihen asiasisältökertaan, ei niin kun viikoittaiseen juttuun, mutta näitä kahden viikon settejä täällä aiheessa ei ole kuin 4, niin meillä on 4 maanantaita, eli käytännössä viikot 40, 43, 45 ja 47, jolloin meillä ei ole sitä maanantain reflektiokertaa. Mutta nekin näkyy sitten täältä kalenterista. Esimerkiksi tuossa 30. syyskuuta on viikko 40, eli se on sitten niin kuin, sillä kertaa on vaan harkat, tai sinä päivänä. Tuossa on tiedot näihin Zoom-juttuihin. Siellä on linkit, mutta sitten on myös nuo meeting-ideet ja salasanat. Täällä on ohjeet näiden työkaluasennuksiin. Ja sitten deadline ja selostetaan näitä eri tehtävätyyppejä. Ja sitten tämä nytten ehkä vähän tarpeettomankin isoon rooliin nouseva eettinen ohjeistus. Ja tämä nyt tarkoittaa käytännössä sitä, että älkää kopioiko kaverin koodia, tehkää oma palautuksenne. Me kyllä melko selkeästi nähdään, milloin siellä on
niin kuin monella samannäköistä koodia palautuksissa. Tai älkää kopioiko suoraan niin kuin netistä ainakaan ilman, että pistätte, että mistä se on. Eli hyvät niin kuin tieteelliset tavat, jos otatte ja niin kuin hyödynnätte toisten tekemää työtä, niin give credit. Eli pistäkää, jos vaikka jostakin Stack Overflowsta löydätte jonkun asian, että hei, tämä tehtiin näin. Pistäkää siihen, että kommenttina koodi, että hei, tämän löysin Stack Overflowsta tuon niin kuin, linkin kohdalta ja näin. Pitääkö Copilot laittaa pois päältä? Kyllä, kiitos. Eli kaikki nämä tekoäly, tai pitäisikö no tekoälyjutut, ChatGPT, Copilotit, muut vastaavat, niin ne on huonoja oppimisen kannalta. Niin tällä kurssilla on tehty niin kuin periaatepäätös, että ei käytetä niitä. Ymmärrän toki ja olen itsekin käyttänyt niitä silleen, että tavallaan niistä saa hyvää semmoista back and forth -tyyppistä, että hei, tässä on minun koodini ja tämä ei toimi näin, mitä minä voisin katsoa, tai voi niin kuin lähteä sellaisia niin kuin asioita, jotka jo osaa niin kuin perusjuttuja sitten niin kuin tekemään nopeammin. Mutta se on nytten siinä mielessä sitten ongelmallinen, että ainakin niin kuin oman kokemuksen mukaan ne ei ole tarkoitettuja tiedon etsimiseen tai niin kuin informaation tuottamiseen, vaan ne on tarkoitettu luonnollisen kuuloisten lauseiden tekemiseen tilastolliselta pohjalta. Joten jos niitä käyttää tiedon hankkimiseen, niin se tietosisältö voi siellä olla ihan mitä sattuu. Joskus se täsmää, joskus ei. Mä tein yhden niin kuin koodausjutun tänne. Itse asiassa se taisi olla tämän kurssin niitä tarkistimen, automaattitarkistimen niin kuin hienovirityksiä. Ja ajattelin, että no testataanpa. Käytetään large language model -tyyppistä työkalua apuna. Ja mä käytin siinä muistaakseni yli 100 kertaa semmoista, että hei, minä sanon jotakin, se vastaa. Sitten minä sanon, että eikös tuo pitäisi olla näin. Sori, joo, totta kai olet oikeassa. Tässä on niin kuin revised version. Ja se ymmärtäminen, milloin se antoi mulle jotakin niin kuin semmoista, mikä ei ollut hyödyllistä, totta, edistävää, vaati sen, mitä mulla oli niin kuin yli 20 vuotta, melkein 30 vuotta siinä vaiheessa ohjelmointikokemusta niin kuin eri tasoisista aiheista, niin kuin ihan perusteista tänne yliopiston syventävien kurssien juttuihin. Niin mä tarvin kaiken sen tietoni, että mä pystyin saamaan siltä niin kuin tekoälypotilta semmoisia asioita, mitkä hyödytti mua, eikä silleen, että se olisi mua opettanut pääsemään sinne. Tuossa linkki tutkimukseen, joka tehtiin MIT:ssä, opiskelijaryhmät teki jonkun koodaustehtävän, mitä ne olivat ennen tehnyt. Ryhmä käytti ChatGPT:tä, yksi käytti Metaan kodelamaa ja yksi googletteli, että mitenköhän tämä pitäisi ratkaista. Nämä tekoälyryhmät ratkaisivat sen tehtävän kaikista nopeiten, mutta sitten kun näiden ryhmien piti tehdä se tehtävä ihan itse ilman mitään apua, yksikään ChatGPT:tä käyttänyt opiskelija ei enää osannut ratkaista sitä tehtävää. Ne ei oppinut mitään siinä. Kaikki Googlea käyttävät osasivat ratkaista sen tehtävän sitten itsenäisesti. Eli ne oppi siinä jotain. Eli noissa ei opi.
Jos se antaa väärää tietoa, etkä sä osaat sanoa, mikä siitä on väärää, niin sä käytät sitä, ne on hirveän vakuuttavia. Ne puhuu semmoista vakuuttavaa oppikirjamaista kieltä. Toisessa tutkimuksessa huomattiin, että ne, jotka käytti näitä tekoälytyökaluja, luuli oppineensa hyvin ne asiat, paremmin kuin muut, vaikka itse asiassa kokeilujen testien mukaan ne oppii asioita huonommin kuin ne muut, jotka ei käyttänyt näitä tekoälytyökaluja. Eli se vakuuttavuus antaa semmoisen mielikuvan, että jes, mä tein tämän oikein, nyt mä tiedän sen asian, vaikka se oli ihan täyttä tuubaa, mitä se työkalu saattoi niille antaa. Ja tämän takia en suosittele ollenkaan oppimiseen käyttää näitä tekoälytyökaluja, ainakaan ohjelmoinnin oppimiseen, koska niin kuin Jouni sanoi, ne voi sieltä ihan mitä tahansa generoida, koska nämä työkalut on tehty generoimaan tilastollisesti tekstiä niin, että se näyttää siltä, että se olisi järkevän kuulosta, mutta se ei välttämättä ollenkaan ole järkevää tekstiä. Ja sitten vielä sekin, että jos niin kun oppii tavallaan käyttämään vaan tekoälytyökaluja niin kun apuvälineenä kainalosauvoina ja sitten menee töihin firmaan, jossa ihan perustellusta syystä sä et saa pistää sinne sitä firman koodia tietoturvasyistä, koska kaikki mitä sinne pistetään varmasti niin kun jää sinne niin kun systeemiin, että hei, tämä nyt on lisää inputtia, jolla se tekoäly oppii, niin sä saatat niin kun olla yhtäkkiä hirveän semmoinen hyödytön sille firmallesi ohjelmoijana, jos sä et osaa tehdäkään yhtäkkiä asioita semmoisilla työkaluilla, joita siellä käytetään. Ja jos siellä on kielletty tekoälyjuttujen käyttö, niin siinäpä sitten olla. Eli kannattaa opetella nämä asiat itsekin. Joo, ja sitten itse asiassa semmoinen vähän niin kuin seuraustyyppinen ongelma on nyt sitten se, että kun näitä kuitenkin käytetään, niin seniorikoodarit monissa projekteissa on pulassa, kun juniorit käyttää näitä työkaluja ja tunkee sinne projektin koodia, jota sitten pitää poistaa ja korjailla ja parannella tai heittää kokonaan tosiaan pois siitä projektista, kun se ei niin kuin toimi eikä ole semmoista kuin sen pitäisi olla. Se aiheuttaa vain lisää työtä muille. Toinen ongelma, joka tästä tulee, on se, että kun nämä tekoälyratkaisut sitten menee tuonne nettiin ja ne huonot ratkaisut leviää ja milläs näitä tekoälyratkaisuja koulutetaan, niin netistä löytyvällä aineistolla, eli se tavallaan niin kuin muodostaa tämmöisen itseään ruokkivan systeemin, jossa nämä tekoälyratkaisut on oppimateriaalina tekoälylle, joka oppii taas tekemään asioita entistä surkeammin. Ja voisi kysyä, että mihin tämä niin kuin päätyy. Tutkimuspuolella taas ongelma on se, että tuolla alkaa olemaan tämmöisiä tutkimusartikkeleita löytyy, jotka on täyttä puuta heinää, jotka sitten aiheuttaa ongelmia tutkimuspuolella, kun pitää yrittää selvittää, että no onko tämä nyt jotain tekoälyhyötyä vai oikeaa asiaa, joka itse asiassa ei vaan pidä paikkaansa, vai mistä on kysymys. Eli näitäkin asioita voisi vähän miettiä, että kannattaako sitä tuubaa työntää maailmalle, mitä nämä työkalut työntää niin kuin muka faktana tai toimivina ratkaisuina. Ja muistetaan, että jonkun pitää myös osata ohjelmoida ne tekoälyratkaisutkin, jos ei ole meidän alaihmiset, niin mä haluaisin sanoa, että kuka sitten, ja joku sanoo sieltä, että no ne tekoälyt itse, ja sit ollaan jo niin kuin Skynet-tason hommissa, ja pelottaa. Mutta joo, palataksemme tähän niin kuin asiaan, niin joo, tällä kurssilla täysin kielletty, koska me halutaan, että te opitte. Ja valitettavasti se tekoäly ei voi oppia teidän puolesta. Se voi oppia itselleen, mutta ei me tässä niinku olla niinku arvioimassa, että kuinka moni teistä on opettanut tekoälyä tarpeeksi, että se tekoäly osaisi ohjelmoida. Niin, sitä voisi ihan ajatella yksinkertaisesti näin, että jos ulkoistetaan ajattelu tekoälylle, niin mitä siellä sun omassa päässä tapahtuu? No ei mitään. Siis en mä sano, että tekoäly on huono kaikkiin tarkoituksiin, mutta nimenomaan oppimisen niin kuin avustuksena ja faktatiedon lähteenä hyvin huono.
Joo, ja mä oon ihan samaa mieltä, että siihen voi suhtautua niin kuin työkaluun, mutta kaikissa työkaluissa on se, että jos sä et tiedä milloin se ei toimi tai tekee jotain väärin, niin tässä on hyvin hankala noviisin tehdä semmoista arviota, kun ei osaa eikä tiedä niistä asioista tarpeeksi, jolloin se arviointi, niin sitä ei voi tehdä ennen kuin tavallaan turhauttavasti sillä tavalla, että te yritätte soveltaa niitä tekoälyn antamia ratkaisuja ja sitten kun te törmäätte ongelmiin, että se ei toimikaan, niin sitten te ette tiedä, miksi se ei toimi. Jos te edes huomaatte, että se ei toimi oikein tai tee oikeita asioita. Ja sitten kun sitä koodia on tarpeeksi ja se ei toimikaan, niin se on paljon isompi homma lähteä korjaamaan sitä, kun te ette ymmärrä sitä, mitä se on teille antanut. Niin siksi sitä kannattaa käyttää työkaluna vasta sitten, kun teillä on nämä perusosaaminen käytössä hallussa itsellä. Juuri näin. On mulle tullut niin kuin sellaisiakin yhteydenottoja, vähän niin kuin vihaisia, että hei, tämä mun koodi on oikein, mutta sun tarkistin ei päästä sitä läpi, että miksi on, ja sitten mistä sä luulet, että sun koodi on oikein. No kun mä otin sen tekoälyltä. No joo, siinäpä olikin sitten jo. Tuosta tuli muuten hauska juttu mieleen. Yksi somessa yksi koodari sanoi, että nyt hänellekin tämä tapahtui, että joku tuli ilmoittaa, että hänen työkalunsa ei toimi niin kuin sen pitäisi toimia. Ja hän sanoi, no miten niin? No tämä tekoäly sanoo, että se toimii näin, eikä se toimi niin. No hän sanoi, että kuule, se työkalu toimii just niin kuin sen pitää, se tekoäly ei tiedä, miten se toimii. Että ei kannata uskoa kaikkea, mitä se sanoo. Joo. Tästä aiheesta voitaisiin jutella pitkäänkin nykyään, mutta joo. Ehkä me ollaan tämä jo käsitelty niin kuin tässä vaiheessa tarpeeksi, että ei tässä yhteydessä nyt niitä ja mennään eteenpäin. Tuki- ja ohjausjutuissa on sitten kaikki nämä tiedotus- ja kommunikaatio. Täällä on tämä kurssiuutiset keskustelualue. Tänne tulee kaikki nämä kurssin NS-viralliset tiedotteet. Ja tämä pitäisi olla semmoinen, että tästä tulee teille sähköpostiinkin tieto sitten, kun sinne on jotakin tullut. Mutta jos ei ole, niin käykää lukemassa tuolta. Kurssikeskustelualue on muuten samanlainen foorumityyppinen, mutta siellä te voitte niin kuin kirjoittaa itsekin tänne uutispuolelle. On vain opettajilla kirjoitusoikeus. Mutta sitten on tämä tikettijärjestelmä. Siinä on käyttöohjeet, jos tämä on uusi työkalu teille. Ja linkki sinne tikettityökaluun. Tämä on nyt siinä mielessä hyvä, että tämä on meitä varten tuotettu ja kehitetty tämä tikettijärjestelmä käytännössä, että me oltiin tässä niin kuin tämmöisiä loppukäyttäjän edustajia ja vaatimusmäärittelyn speksaajia, että tämä niin kuin toimii meidän kursseille suunnitellusti aika hyvin. Mulle sä voi pistää myös yksityisviestejä tuolta puhekuplan kautta, jos haluaa, tai sitten sähköpostia. Ja sitten täällä on tämä kurssin YouTube-playlisti, tänne tulee myös tämä tallenne sitten loppuviimeksi. Ja täällä on näitä demoja, esimerkkiratkaisuja ohjelmointitehtäviin ja tämmöisiä, että kannattaa seurata, että mitä tuonne tulee, mutta mä yritän muistaa pistää postauksia sitten tuonne kurssiuutisiinkin, että hei, tässä on nyt uusi demo ja tuossa on linkki sinne. Ja sitten muutamia muita hyödyllisiä linkkejä. Tutorials Point ja Geeks for Geeks on hyviä semmoisia peruslähteitä, Stack Overflow, jos ei ole tässä vaiheessa niin kuin kurssin jälkeen vielä käynyt kertaakaan Google-hakujen perusteella Stack Overflowssa, niin aika ihmettelisin, jos niin kuin koodausjuttuja on yrittänyt selvitellä. Joo. Mä luulen, että jos teillä on jotakin nopeata kysyttävää, niin kysykää, mutta muuten niin kuin voitaisiin tässä lopetella ja katsoa tuo palautusesimerkki tuossa pikkusen tauon jälkeisellä harjoituksissa, tai siitä pitäisi olla muistaakseni täällä jo yksi demo tallennekin, ohjelmointitehtävien teko-ohje, siinähän se on heti ensimmäisenä. Niin siitä voi katsoa, että miten täällä esimerkiksi, kun on tämmöinen yksi
tehtävä esimerkki. No itse asiassa mä voin nopeasti tämän tässä demotakin, että meillä on tehtäväanto, esimerkki, tulostus. Okei, otetaan tuosta tehtäväanto ihan vaan muistivirkistykseksi. Copypastella pistetään tänne kommenttiin se, näin niin kuin itselle muistiin tämä tänne kehitysympäristöön. Ja sitten ruvetaan tekemään koodia. Minä tässä jatkan tätä television kokkausohjelmien periaatetta, että here's one I prepared earlier. Käännetään ohjelma. Okei, menee läpi. Ajetaan se 2, 3. Lukujen 2, 3 ja vakiokertoimen tulo on 0. Okei. Tämä näyttää toimivan omalla koneella. Tehdään tästä copypaste tänne tehtävään. Mennään tänne muokkaan välilehelle, ei palautus, vaan muokkaan välilehelle, jossa meillä on tämä VPLn koodieditori. Pastetetaan tämä koodi tänne, tallennetaan, ja tuossa tuo väkäne testaa on se niin kuin NS-palautusnappi. Painetaan sitä, testataan. Ja tänne näkyy nyt ehdotettu arvosana 2/2, summary of tests, 2 test runs, 2 test passed. Eli tuossa nähdään nyt, että kaikki testit meni läpi ja tämä tehtävä olisi nyt niin kuin valmis. Mutta jos täältä nyt unohtuisi vaikka tuo yksi lopputuloksen tulostuminen, niin nyt siellä tulee sitten virheilmoitusta, ja tämän perusteella pitäisi sitten huomata, että okei, tässä nyt tuli virhe, ehdotettu arvosana 0/2. Nyt tämä ei olisi menossa läpi. Kannattaa huomata, että VPL:ssä viimeisin niin kuin yritys on aina se, mikä on voimassa, ei paras. Että se on joskus, mikä on aiheuttanut ongelmia joillekin, mutta sitten kun tämä menee läpi, niin kyllä se yleensä huomaa, että no niin, meni läpi ja tämän voi jättää tähän. Ja tällä periaatteella sitten jatketaan.